Hyvää päivää Inderes TV:n katsojat. Käsitellään tällä videolla analyytikko Sauli Vilenin kanssa Aktiaa sijoituskohteena. Mennään läpi, millainen toimija Aktiasta on kehkeytymässä Suomen varainhoitosektoriin, kun yhtiö osti Taalerin varainhoitoliiketoiminnan. Mutta Sauli, käydään nopeasti ensimmäinen neljännes läpi Aktia osalta tänä vuonna. Hyvä tulos. Toisaalta siellä kulut nousivat vuoden takaisin 9%. Täytyykö tästä olla jotenkin huolissaan, että kulutaso ei pidäkään, kun tulos nousee? Ei tuosta tarvitse mitenkään huolissaan. Siellä oli tähän Taaleri-transaktioon liittyviä kuluja jonkin verran. Ja joo, kulut oli pikkusen odotuksia enemmän, mutta siis ei mitään dramaattista. Kyllähän se Aktian kanssa iso kuva on siis se, että niiden pitäisi saada ylärivi kunnolla kasvuun, mihin tämä Taaleri-transaktio nyt antaa erinomaiset eväät meidän mielestä. Ja sitten kun se ylärivi kasvuun, niin se kulutaso pitää pystyä pitämään niin sanotusti niin kuin stabiilina. Se siitä se tulee, että se ei niin kuin sinänsä se kulutason kautta se tuloskasvu on vaikea saada tässä aikaan. Mutta siinä mielessä ihan linjassa niin kuin tähänkin asti yhtiö jatkuvasti tehostaa sitä kulutasoa. Ja me siis, jos se ylärivi lähtee kasvuun, me ei sitten kulupuolesta olla tässä kokonaisuudessa huolissamme ollenkaan. Kyllä sen pystyy handlaamaan. Kyllä. Mennään myöhemmin tätä Taalerikauppaa tarkemmin läpi ja sieltähän se ylärivi ainakin pitäisi lähteä kasvuun, mutta vielä Aktian ohjeistuksesta. Yhtiöhän ohjeistaa liiketuloksen paranevan vuoden takaisesta. Päivänselvä asia, informaatio aika nolla. Te odotatte Matiaksen kanssa, että sitä ohjeistusta tultaisiin tarkentamaan taikka selventämään, niin millaisia kulmia sinne pitäisi saada, että sijoittajallekin kelpaisi? No ekanakin siis se, että se koska se viime vuoden tulos oli niin heikko, se viime vuoden ensimmäinen kvartaali oli tosiaan katastrofaalinen, niin kuin hyvin muistetaan, niin se ja yhdistettynä se, että Taalerikauppa tulee tänä vuonna sisään, niin se tekee sen lukujen. Vuodet eivät ole todellakaan veljiä keskenään tässä tapauksessa. Siinä mielessä se vertailu ei ole hirveän relevanttia. Mutta siis mä ymmärrän, että Aktian on tosi vaikea ohjeistaa se henkivakuutustoiminta. Se on niin herkkä markkina liikkeelle. Se voi olla, että oikeasti vuoden viimeisenä kuukautena tulee iso markkinaheilahdus, niin se vaikuttaa koko gruupin tulokseen, se henkivakuutustuloksen kautta. Eli tietyllä tavalla yhtiön on tosi hankala antaa tarkkaa ohjeistusta. Mut jossain vaiheessa vuotta, kun mennään eteenpäin ja näkyvyys tuohon Taalerikauppaan ja synergioihin tulee läpi, niin se voi olla, että yhtiö mahdollisesti voisi antaa jonkun haarukan, että liikevoitto on tietyssä haarukassa. Mutta sinänsä ehkä myös sanotaan, että me myös pärjätään ihan Aktiaan suhteellisen helppo mallintaa isossa kuvassa. Meillä on aika korkea luottamus meidän ennusteisiin ilman Aktian ohjeistusta, että me pärjätään ihan hyvin tälläkin. Kyllä. Sitten jos lähdetään käymään sitä Taaleri-järjestelyä läpi ehkä tätä tarkemmin, niin nyt syntyy se keskisuuri toimija Suomen varainhoitosektorille, mitä on odotettukin, mutta kuinka mielenkiintoinen sijoituskohde tämä sitten itse asiassa on? Kyllähän tässä niin sijoituskohteena on ainekset erittäin hyvälle keissille. Siis jos me mietitään, kohta mennään myöhemmin, palataan videoon vielä tarkemmin noihin, mutta isossa kuvassa, niin varsinkin niin perinteisessä varainhoidossa Aktias tulee kaupungin todennäköisesti paras itse asiassa, jos katsotaan mistä ihan tuotetarjontaa ja mitä palikoita, mitä siellä on ihan palvelutarjonnan puolesta alla. Se, mikä Aktiali, jos mietitään niin sijoituskohteena, niin nehän ei ole saanut sitä tulosta ihan sillä tavalla kasvuun, mitä me oltaisiin ehkä, ja mitä markkina ylipäänsä, ja mitä musta tuntuu, että he on itsekin olisi odottanut. Osa syy just ennen kaikkea, että se varainhoidon topline, vaikka heillä on tosi hyvä varainhoito, niin he ei ole saanut siitä mun mielestä kaikkea irti. Tai he ei ole, se on siis ihan selvästi saanut missään myös kaikkea siitä irti. Nyt tämän Taaleri-järjestelyn myötä, niin heillä on meidän mielestä niin kuin ihan erinomaiset edellytykset saada se varainhoidon tulos tehdä siihen tasokorjaus ja päästä sillä semmoiseen vahvaan kannattavaan kasvuunkin. Ja siihen tämä koko keissi kulminoituu siihen varainhoidon kannattavaan kasvuun. Ja se pankkiliiketoiminta on niin kuin sivujuonne tässä kokonaisuudessa. Ja jos he siinä onnistuu, niin tällä yhtiöllä on erittäin, erittäin hyvät tuloskasvunäkymät niin kuin pitkällekin aikavälille, ei mihinkään pelkkään tähän integraatioon, vaan oikeasti niin kuin plus 5 vuotta periodille. Ja silloin tavallaan tämä on oikeinkin houkutteleva sijoituskohde, koska on laadukas varainhoitaja, niin se, ja se tuottojen on myös tosi houkutteleva. Isos kuvassa heillä on hyvin vähän tuottosidonnaisia palkkioita ja näin siellä. Eli siellä on paljon jatkuvaa fiita. Niin tässä osittain jo sivusit sitä, mutta mitä etuja ikään kuin tällä uudella Aktialla on siihen vanhaan verrattuna? Mitä tuolta Taalerista oikein tulee Aktia? No kyllä siellä niin kuin ennen kaikkea tärkein
tai no, tärkeimmät asiat on se, että se asiakaskunta, mikä Taalerilla on ollut, se on aina ollut Taalerin vahvuus. He, Taaleri on aikanaan mennyt todella houkuttelevaan asiakaskuntaan kiinni. Se on ollut se, niin kuin sinne niin sanottu premium private banking, jos tämmöisen oman segmentin just keksin tässä, niin siis sinne. He on ollut tosi vahva siinä. Heillä on ollut ihan mielettömän hyvä hinnoitteluvoima siellä. Heidän asiakaspysyvyys on todella korkea. Niin kyllä tavallaan se on niin kuin yksi totta kai. Ja sitten se, että se, millä Taaleri on palvellut tätä omaa segmenttiään. Aktiahan ei itse ole ollut, vaikka he varainhoito on pärjännyt mielettömän hyvin, niin Aktialla on ollut pikkusen haasteet siellä private bankingissa, siellä niin kuin itse varainhoidon, niin kuin siellä varainhoitopalvelun puolella. He on tuotepuolella mennyt hyvin, ja he on pikkusen ollut, niin kuin, ehkä se paino on ollut turhan paljon tuotepuolella. Niin Taaleri tuo tämän oman täyden valtakirjan tai konsultaatisen varainhoidon, miksi haluatkaan kutsua, mikä malli nyt sitten kenelläkin on, niin sen, niin kuin sen varainhoidon tietyn osaamisen ja palvelumallit. Siinä on niin kuin mun mielestä myös siinä on tosi paljon potentiaalia Aktian näkökulmasta. Sitten totta kai tuotetarjonta laajenee. Siis he ihan sinänsä nämä perinteisen varainhoidon tuotteet overlappäävät toisiaan aika vähän. Siinä on itse asiassa aika hyvä fitti. Se koko tuotetarjonta on oikeinkin laadukas. Se on hyvin leveä tämän jälkeen. Ja sitten totta kai saadaan Taalerilta noi vaihtoehtoiset rahastot valikoimiin. Aktiahan on ollut vaihtoehtoisissa niin kuin ihan lähtökuopissa. He on, niin kuin, muut kun on mennyt jo tuolla pitkän matkaa joksuraille, hehän on ollut sitomassa piikkareita niin kuin ihan luvattoman kauan. Nyt he pääsee sinne vähän niin kuin, he pääsee aika reippaastikin eteenpäin siinä, mikä on tosi toivottua totta kai, koska se on ihan selvää, että varainhoitajana sulla pitää olla vahva presenssi myös vaihtoehtoisissa sijoituksissa. Perinteisesti se ei onnistu enää. Tässä yhtiöraportissa te kirjoitatte näin, että strategia Aktian tapauksessa vaihtoehtoisessa omaisuusluokissa kulminoituu Taalerin kykyyn luoda hyviä tuotteita Aktian jaeltavaksi, niin tässä on kuitenkin edelleen ainakin jonkinnäköinen heikkous Aktialla, ja mitä tälle voitaisiin tehdä? No siis hän saa selvennyksen, he saa käyttää muidenkin talojen tuotteita, mutta kyllähän tämä heidän vaihtoehtoinen strategia nojaa hyvin vahvasti ennen kaikkea Taaleria, toki sitten mahdollisesti muihin kumppaneihin, ja joo, onko se heikkous? Mä ehkä käyttäisin ennemmin sanaa uhka siinä mielessä, että toki siinä on mahdollisuuksia, mutta se on sinänsä uhka, että jos tämä kumppanimalli epäonnistuu, niin sä jäät perinteiseksi varainhoitajaksi, sä oot jälleen yhä kauempana, sä palaat sinne, mitä äsken kuvasin, sä palaat sitomaan niitä piikkareita, kun kaverit tulee monetta kierrosta jo ohi, se on vaikea lähtö siinä vaiheessa yrityskauppojen kautta siihen junaan, se on. Ja se pelkkä perinteisen varahoidon, mä sanoin, että silloin sä jäät kyllä väistämättä tuotetaloksi. Se perinteisen varahoidon tuotetalo ei välttämättä ole se sektori, missä ne, siis se, siellä voi menestyä hyvin, mutta mä en usko, että se on se, niin kuin se kaikista, sillä ei ainakaan kultamitalia kuitenkaan voiteta, sanotaan näin, urheilutermiä jatketaan, mutta siis kyllä, siis altit on merkittävässä roolissa kaikilla varainhoitajilla, sun pitää tarjota täyteen valtakirjaan sitä. Jos Taaleri-integraatio, miten sitä sanoit, mitä tätä riskiä voidaan, tai tätä uhkaa voidaan hallita, no onnistumalla Taaleri-integraatiossa nyt alkuunsa, ja sitten kyllä sun kannattaa rakentaa myös laajempaa kumppaniverkostoa. Kyllä sun pitäisi, niin kun, heidän pitäisi implementoida vaihtoehtoiset sijoitustuotteet osaksi heidän sijoitusratkaisuja, ja siinä just käyttää tätä avointa arkkitehtuuria kumppanimallia, eli Taaleri on totta kai tärkeä kumppani, mutta sen lisäksi myös valita maailmalta niitä parhaita kumppaneita, tai Suomestakin, että ketä niitä segmenttejä, mitä Taaleri ei tarjoa. Ja sen myötä tavallaan lisätä sitä tarjontaa, jolloin sä et ole enää yhden hevosen varassa, ja myös sen lisäksi sulla on sitten, sä saat myös osakseen sitä varainhoitoa integroitua kunnolla. Tähän asti tosiaan Aktiallahan ei ole käsittääkseni ollut perustäyden valtakirjan salkkuissa. Heillä ei mun ymmärryksen mukaan, heillä vaihtoehtoisesti ei ole näytellyt siinä oikein mitään roolia, joka tässä kaikilla muilla näyttelee. Tähän kumppaniverkoston rakentamiseen liittyen, kuinka vaikeaa se on ja aikaa on vielä? Onko se niin kuin ihan helppo harjoitus loppupeleissä vai todellakin vaikea? No siis jos totta kai, kyllähän siinä menee aikaa, että sä löydät ne oikeat kumppanit, mutta ei se nyt mikään siis, se on ehkä enemmänkin se, että jos, se on enemmänkin se, että se main tärkein on se, että sä otat sen tosiaan, sä teet sen päätöksen, että me otetaan vaihtoehtoiset osana tätä perusallokaatiotamme, sä pystyt suht nopeasti tekemään, kyllä se niin oikeat kumppanit, kyllähän jos sä kuitenkin sä tarjoat kumppaneille pääomia, hei Aktiakin on iso sijoittaja, olisi Aktia pysty suoraan, pääsisi niin kuin hyvillä tiketeillä sinne mukaan, niin siitä se ei niin kuin jää kiinni. Kyllä aikaa menee niin kuin kaikesta varainhoidossa, mikään ei tapahdu oikeastaan nopeasti, paitsi markkinaliikkeet, mutta niin kuin en näe sitä ongelmana. Ja mä uskon sinänsä, että tämä Taaler-transaktio antaa heille ison pussin siihen, koska Taalerillahan vaihtoehtoista näytellä ihan merkittävää osaa niin kuin koko varainhoitopalvelussa, ja se olisi outoa, jos,
jos Aktia ei sitä mallia niin kuin integroisi itselleen. Millainen luottamus sulla ylipäätänsä on, että tämä integraatio tulee onnistumaan? No, jos me mietitään niin kuin näitä lähtökohtia. Asiakaspuolella sulla on mun mielestä aika paljon voitettavaa tässä. Siis siinä mielessä, että tuotetarjonta täydentää hyvin toisiaan. Jos mietitään puhutaan sitten asiakkaan näkökulmassa, tuotetarjonta tosiaan täydentyy, eli sulla on niin kuin enemmän valinnanvaraa. Tuotteet on molemmilta lailla laadukkaita. Sen lisäksi ennen kaikkea niin kuin Aktian asiakkaat saa nyt näitä Taalerin vaihtoehtoja, mitä Aktialta on puuttunut. Eli siinä mielessä niin kuin erinomainen edellytys kasvattaa share of wallettia tai samalla niin kuin tai konvertoida asiakkaita tuoteasiakkaita myös niin kuin enemmän täyteen valtakirjaa ja näin, mikä on toki osittain sama asia. Et siinä mielessä niin kuin asiakaspuolella minusta on oikeastaan pelkästään voitettavaa, kunhan ei mennä sössimään niin kuin palvelumallien kanssa. Esimerkiksi mentäisi se Taalerin malli, mikä on ollut aika uniikki, mentäisi sitä niin kuin hirveästi ronkkimaan ja sähläämään ja saataisiin suututettua ne Taalerin asiakkaat tai muuta. Mutta siis et se on sinänsä omissa käsissä, siinä on aika pieni riski. Mutta sitten henkilöstö on toinen. Tämä alahan on, no joku on, joku fiksu finanssiyhtiö toimari, jos sanoo, että tämä ala on primadonna managementtia, ja se on harvinaista. Mutta siinä mielessä täällä on, ihmiset tietävät omat arvonsa YMS, mutta se mikä on hyvä, niin henkilöstön puolella ei ole edes mitään isoa saneerausta. Ei ole silleen, että joka toinen pitää pistää pihalle tai jotain, mikä tavallaan olisi sitten se, että siellä olisi se peloilmapiiri ekasta päivästä alkaen, ei ole siitä kysymys. Organisaatio on aika, no tavallaan siis siinä mielessä sama, että molemmat organisaatiot keskittyy huippulaadukkaisiin niin kuin varainhoitotuotteisiin, ovat siellä, pyrkivät aidosti luomaan lisäarvoa tuotteilla. Siinä mielessä mä uskon, että voisin uskoa, että se kulttuuri, se henkinen fitti ei ole mikään, ei ole mikään ihan mahdoton harjoitus. Mutta siis kyllä fakta on se, että kyllä tuossa silkkihansikkaat käsissä saa olla. Iso kysymys on se, että millä sä varmistat, että nämä Taalerin yrittäjämaailmasta tulevat tai kaverit, ketkä siirtyy nyt kuitenkin niin, kuin, niin sanotusti isoon yritykseen töihin, joku varmaan saa sanoa korporaatioon töihin, niin millä sä varmistat, että heillä on bensaa tankissa, millähän taas 10% tälle uudelle kokonaisuudelle. Mun mielestä niin kuin johdolta, Aktian johdolta ihan erinomaista pelisilmää oli se, että he nimitti ekanakin varahoidon vetäjäksi, tämän Taalerin varahoidon vetäjän, se oli, ja sitten myös, että he nimittiin koko Aktian HR-ksi Taalerilta tulleen, Taalerin HR:n, mikä on mun mielestä niin nämä pienentää sitä riskiä ihan oleellisesti ja tasaa tavallaan sitä pelipöytää siinä määrin, että se ei ole se kaikki valta siellä vanhalla Aktialla, että se on Taalerilaisille, että sopeutukaa tähän, vaan nyt se on niin kuin huomattavasti tasaisempi, mikä niin kuin luo mun mielestä paljon hedelmäisemmän maaperän sille integraation onnistumiselle. Eli pitkä vastaus, mutta siis edellytykset on hyvät, mutta tarkkana saa olla, ja kyllä, niin kuin, kyllä tässä on niin kuin Aktian johdolla iso näytönpaikka. Kyllä tämä on tietyllä tavalla semmoinen make it or break it hetki heillä. Että mielenkiintoista nähdä, kun he syksyllä kertoo tarkemmin nämä integraatiosuunnitelmat, että millaiset palvelumallit sieltä tulee ulos ja näin. Sitten vielä osittain tähän Taalerijärjestelyyn liittyen, niin Aktianhan strategian ydin on nyt tässä varainhoidossa, mutta mikä se pankkitoiminnan rooli sitten tulee olemaan tästä eteenpäin? No, pankkitoiminnan roolihan on, se on matalan roen bisnestä, ei se nyt tuhoakaan arvoa, mutta ei se nyt juurikaan sitä luo. Se täydentää heillä sitä, he nyt itse on muotoillut sinne, että se täydentää sitä palveluvalikoimaa, ja kyllähän se tuo siihen jakelua. Mä en ihan rehellisesti näe kovin realistisena, että he siitä irtaantuisi, ei se niin kuin omana yhtiönään, niin ei siihen oikein jäisi mitään pihviä, ja toisaalta niin oikein hyödynnettynä tässä kokonaisuudessa. Mä näen, että sillä voi olla ihan itse asiassa paikkansa tässä. Niin kuin sanoin, se jakelu on kuitenkin, he pääsee sen kautta aika hyvään asiakaskenttään kiinni. Ja se ei kuitenkaan korostan, että se ei ole mikään riippakivi. Siinä mielessä riippakivi, että se ei tuhoa siellä arvoa missään nimessä kuitenkaan. Se käy kuitenkin positiivista, hyvin ennustettavaa tulossa, se riskitaso on tosi matala. Sitten vielä ennen osakkeen arvostuksen läpikäyntiä, niin yksi kysymys. Alkuvuonna puhuttiin paljon Aktian salkunhoitajatiimin irtisanoutumisesta. Sitten tuli tämä Taalerikauppa ja tämä asia nyt on sitä myöten jäänyt varjoon. Mutta miten tämä salkunhoitajatiimin irtisanoutuminen on näkynyt Aktian rahastoissa? No siis tästähän lopulta selvisi Aktia huomattavasti pienemmin vaurio, mitä ehkä alun perin pelättiin, eli siis sieltä lähti noin 400 miljoonaa niistä rahastoista, mitkä nyt on mun mielestä aika selkeästi voi tulkita, että ne liittyy puhtaasti tähän. Rahastot on ollut koko ajan auki, ja nyt viimeisen huhtikuussa lunastuksia ei enää tullut. Eli käytännössä lunastukset painottu hyvin vahvasti sinne alkupäähän, ja nyt tavallaan se
se haava ei enää vuoda siinä mielessä, joten tavallaan nyt se on tilkitty. Pitää muistaa, että heillä on noissa strategioissa työlukuna 3 miljardia, niin sulla lähti niin kuin pikkusen yli 10%. Joo, olisi varmaan kiva, että se etumerkki olisi plussa eikä miinus, mutta siis se, että jossain vaiheessa oli pelkona, että mitä jos sieltä lähtee 2 miljardia tai jotain tämmöistä, niin ei ole siitä kysymys. Ja siinä mielessä mun mielestä tämä nyt niin kuin, tavallaan tämä on asia, mistä sijoittajan ei enää tarvitse jännittää. 2 kuukautta sitten piti ihan aidosti jännittää, koska siinä oli ihan aito riski, että tiimin mukana lähtee enemmän rahaa pois. Niin, ilmeisesti ainakin tulkitsen sua, että se oli sulle yllätys, että ei sen enempää lähtenyt. No, mehän ei missään vaiheessa mallinnettu mitään rajuja muutoksia, mutta me toki, siis tämä on just se ongelma, että se on ihan se oli siinä, ei meillä ollut mitään vahvaa näkemystä. Me nähtiin, että on ihan aito skenaario, että hirveästi ei lähde, me uskottiin tota en lähteä, mutta kyllä me nähtiin sekin skenaario, että voi lähteä paljon enemmän. Mutta se on lopulta, se on ihan mahdoton sanottava, että mikä on se sijoittaja, miten Aktia onnistuu siinä niin kuin vakuuttamaan ne sijoittajat, että uusi tiimi on yhtä hyvä kuin vanha, ja toisaalta myös mikä se niin kuin sijoittajien suhtautuminen siellä oli. Sen takia mehän niin kuin itsekin kommentoitiin raportista, että me ei olla sitä erityisemmin niin kuin mallinnettu, mutta se nostaa lyhyellä aikavälillä riskitasoa. Ja nyt se riski ei realisoitu. Siinä mielessä niin kuin, kyllä toi 400 miljoon mun mielestä niin kuin torjuntavoitto, ei kahta sanaa. Kyllä. Enemmänkin. Kyllä. Sitten osakkeen arvostuksen läpikäyntiin. Tosiaan Aktia on nyt edelleen se perinteinen pankki, sitten sillä on todella vahva tämä varainhoitopuoli. Sitten kun katsotaan osakkeen hinnoittelua, niin tuntuu ainakin, että se on lähempänä sitä pankkisektoria kuin sitten sitä varainhoitosektoria. Niin miten tätä arvostusta pitäisi lähestyä? Joo, se on totta, että kyllähän Aktia tavallaan pankki tuppaa perimään ne sen huonomman segmentin kertoimet, eli sen pankin eikä sen varainhoitajan, mutta kyllä varsinkin nyt, kun tuo taalerikauppa tulee läpi ja yhtiö niin kun toivottavasti pääsee siihen vahvemman tuloskasvuoralle kiinni, kyllä sen ja varainhoidon osuus kasvaa, niin kyllä se mun mielestä hyvä lähtökohta olisi käyttää verrokkiryhmää, missä on niin kun tuloksen mukaan niin luokkaa 70% plus varainhoitajia ja sitten 30% pankkia, niin siitä saa varmaan työluvun. Eli ei oikein antaa sitä pankkien matalia kertoimia, mutta ei ole täysin oikein myöskään antaa niitä varainhoitajien aika heviä kertoimia, koska niillä on se pankki kuitenkin, ja se pankki sitoo pääomaa, ja se pankki ei tuota hirveästi. Mutta siis isossa kuvassa toi on oikeastaan se oikea tapa, ja siis se, mikä tuossa on sijoittajan kannalta kiva, niin ei se arvostus ole erityisen korkea. Siis se on selvästi alle varainhoitajien, se on ehkä pienellä preemiolla pankkeihin, mutta niin sen kuuluu ollakin, mutta se, että absoluuttisesti sitä ei missään nimessä voi pitää korkeana sitä arvostusta. Eli siinä mielessä tavallaan sä saat tämän kaupan päälle tässä kaikessa, että jos jossain vaiheessa tätä alettaisiin katsomaan enemmän varainhoitajana ja markkinat hyväksyisivät sille sen puhtaamman varainhoitajan kertoimet, niin kertoimisi ihan nättiin nousuvaraa ja vastaavasti taas, niin ei vaikea nähdä skenaario, että ne tuosta menisi alaspäin. Kyllä. Teillä tosiaan tämä tuotto-odotus on todella vahva lähivuosille, että jos katsotaan tästä vielä tarkemmin tarkistetaan, niin 15-20% per annum, eli tarkoittaa sitä, kun toi yhtiöraportti tuli viime viikolla ulos, niin mistä tekijöistä tämä oikein muodostuu? Sanoit jo, että arvostuskertoimissa, missä voisi olla nousuvaraa. Joo, ja tämä on itse asiassa meille edes tässä arvostuskertoimet on mukana vielä. Se onkin sijoittajan kannalta kiva juttu tässä, että pörssistä löytyy edelleen yhtiöt, missä se arvostus ei ole, niin kuin, siihen ei ole leivottu kuuta taivalta sisään. Se on tuloskasvu ja vahva osinko käytännössä. Tuloskasvu on totta kai taustalla se, että Taaleri-integraation onnistuminen ja sen myötä se, mistä me kun video aloitettiin, niin se ylärivi pitää saada kunnon kasvuun ja sit se lähtee skaalautumaan käytännössä ja se kannattavuus paranee sen kautta. Siihen päälle pitää muistaa, että tuon Taaleri-kaupan jälkeenkin niin Aktia on, tase on edelleen tosi vahva ja he pystyvät ylläpitämään hyvää, vahvaa osingonjakosuhdetta, se on heidän tavoitekin, joten tavallaan se osinko antaa myös hyvää tukea siihen. Ja sitten siihen kaupan päälle optiona se, että jos ne kertoimet tuosta, jos sille hyväksytään toiset kertoimet, niin se on ihan kiva. Mutta mä en sen varaa sitä sijoituskeissiä edelleen laskisi, vaan kyllä se kaiken pitää ihan tässä nojaa siihen tuloskasvuun. Jos se tuloskasvu ei tulisi läpi, sanotaan, että Taaleri-integraatio epäonnistuu ja varainhoito edelleen liikevaihto jatkaa tämmöistä runnaamista paikallaan, niin sitten se ei siinä kertoimiskaan, sit siitä on vaikea argumentoida korkeampiin kertoimiin mun mielestä, sitten sä saat sen osingon ja sitten se on sitä paikallaan polkemista lisää, että kyllä se niin kuin tuloskasvu ja siihen se koko juttu kulminoituu. Mikä merkitys tässä tuloskasvussa vielä on niillä synergioilla, mitä tässä kaupassa tavoitellaan?
No, siis lyhyellä aikavälillä yhtiö on sanonut, että he saa tietyt synergiat tulee läpi. Siellä on tiettyjä kustannuksia, ihan niin kuin peruskiinteiskustannuksissa, mitä voidaan säästää. Ja siis varmasti jonkin verran henkilöstövähennyksiä varmaan ennen kaikkea täällä niin kuin taustafunktioissa ja näin tulee. Mutta siis siitä tulee tietty osa. Se on sellainen tietty pieni tasokorjaus, mikä tähän alkuun tulee. Mutta mun mielestä niin kuin iso kuva, kun me katsotaan, niin Aktial on ihan on erinomaiset rakennuspalikat tehdä erittäin hyvä varainhoitopalvelu tästä, minkä avulla he pystyvät kasvamaan kannattavasti pitkälle tulevaisuuteen. Siinä seuraavan 18 kohden tähtäimellä, niin sillä synergialla on iso, on ihan oleellinen merkitys. Seuraavan 5 vuoden aikana sillä ei ole ihan hirveän iso merkitys enää, vaan sitten se on tavallaan se, että yhtiö on, niin saa sen oikein aidosti sen myynnin kasvu, koska edelleen se synergia on pitkälti kuitenkin kulujuttu, ja he on laskenut sen kulujen kautta pääosin, ja sitten myyntisynergiat tulee siihen päälle. Kiitos Sauli näistä kommenteista. Lopetetaan tähän ja jatketaan keskustelua foorumilla Aktian ketjussa. Tässä vaiheessa kaikille oikein kivaa viikon jatkoa. Muistakaa lukea analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.